Terve, mikä on teidän nimenne? No, se on Petteri Nokelainen. Millainen voijakko on teidän mielestänne? No se on tommonen kätevä, se mahtuu joka paikkaan. Se mahtuu sängyn alle ja sekä jääkaappiin. Se mahtuu tänne. Se mahtuu aivan hyvin tänne. Se mahtuu aivan mahtavasti tänne sängyn alle. Se mahtuu sinne. Se mahtuu oikein hyvin myös jääkaappiin. Paska, se ei mene sinnekään. Tää tuote on ihan paska, kuin tätä pitää myydä. Käy sinne näinkin. Oh my god. Oh my god. Tuolla pitikin käydä noin. Oh my god!